Leivo, miks leivo lennät Suomehen sä varhain kevähällä? Et viihdy lintu riemuinen sä maalla lämpimällä. Miks äänes koreasti soi vaan Suomen taivaan alla? Ja vaikka puut ne vihannoi, sä lennät korkealla. Sen tähden Suomeen kiiruhdan ja lennän korkealla, kun tahdon nähdä kauneimman mä rannan taivaan alla. Ja senpä vuoksi laulan mä, kun kannel täällä soipi, ei missään niin voi riemuita kuin Suomessa vaan voipi. Aleksanteri Rahkonen.